Nyt oli henke roskinne. Ja toivotaan, ettei kuohu. Sopiva, no on just toi verettäväkin. Meiltä ei oo näin sopivasti, no tätä oli. Tuosta. Toivottavasti muuten hit epäonnistui jonkun asian kanssa ja näin. Perkele! Kun pelästyin jumalauta ja kuohu. Ei nyt kuohunut niin hirveä, kun pelästyin niin saatanasti ja näin. Sopi vaan sellainen niin kuin maukasta ja näin, mutta eikä onnistu ihan ollut tämän vitullisempi pullo, mutta kyllä vittu taas pelästyi niin saatanasti, kun se korkki lähti ja näin, mutta onneksi ei paljon kuohunut, että joku hyvä puoli.